Kiintiöpakolainen tarkoittaa henkilöä, joka on joutunut lähtemään kotimaastaan tai maasta, jossa asuu pysyvästi, toiseen maahan ja joka ei voi jäädä asumaan maahan, johon on paennut. Ja jonka Yhdistyneiden kansakuntien pakolaisjärjestö UNHCR on määritellyt pakolaiseksi. Uudelleen sijoittamisen tarkoituksena on tarjota suojaa niille, jotka joutuvat pakenemaan vainoa tai väkivaltaista konfliktia. Kiintiöpakolaisten osalta Suomeen muutto tapahtuu suunnitelmallisesti, eikä henkilöiden tarvitse turvautua esimerkiksi vaarallisiin salakuljetusreitteihin päästäkseen Suomeen. No, maailmassa on paljon ihmisiä, jotka on kansainvälisen suojelun tarpeessa. Eli he ovat siellä olleet omassa maassaan sellaisessa tilanteessa, että he ovat joutuneet pakenemaan. Ja Suomi sitten kantaa osansa siitä vastuusta, että heitä myös otetaan tänne Suomeen kiintiöpakolaisena. Kiintiöpakolaiset, niin kuin yleensä pakolaiset, on hyvin monenlaisia ihmisiä. Eli siellä on hyvin monien ammattien osaajia. Ja sitten kun he muuttavat Suomeen, niin tietysti se ammatillinen osaaminen tuodaan mukana. Eli se on sitten se harmi, että sitä ei aina pystytä ihan täydellisesti täällä uudessa kotimaassa hyödyntämään sitä osaamista, mikä on jo elämän varrella syntynyt. Suomi painottaa erityisesti haavoittuvimpien ryhmien, kuten lapsiperheiden ja yksinäisten naisten uudelleensijoittamista. Pakolaiskiintiöön valitaan sellaisia, joiden kansainvälisen suojelun ja uudelleensijoittamisen tarve on suurin, eli jotka tarvitsevat apua kipeimmin. UNHCR esittää Suomelle tiettyä ryhmää, jota he ajattelevat, että Suomen olisi hyvä sisällyttää siihen pakolaiskiintiöön. Ja eduskunta päättää siitä, että miten suuri määrä kiintiöpakolaisia otetaan kunakin vuonna, ja se tehdään talousarviokäsittelyn yhteydessä. Suomi on vastaanottanut ensimmäiset kiintiöpakolaiset jo 70-luvun lopussa. Suomessa yli 200 kuntaa on tehnyt ELY-keskusten kanssa sopimuksen pakolaisten vastaanotosta. Jo haastatteluun tullessaan kiintiöpakolaiset ovat selvinneet monesta vaiheesta ja usein myös vaarallisista matkoista, joka voi eri vaiheiden jälkeen mahdollistaa heidän muuttonsa Suomeen. Usein kiintiöpakolaisena tulleet ovat voineet olla pakomatkallaan pitkiä aikoja ja jopa vuosia ennen kuin he ovat päätyneet jonkun maan valintadelegaation haastatteluun. Suomen valintadelegaation kuuluu Maahanmuuttovirasto, viraston edustaja, joka on se delegaation johtaja. Siellä on kotoutumisen asiantuntija, joka voi olla joko kunnasta tai sitten esimerkiksi elinkeino-, liikenne- ja ympäristökeskuksesta, ja sitten on suojelupoliisin edustaja. Valintamatkoilla järjestetään, jos se vaan suinkin on mahdollista, niin aina aamuisin tämmöinen Suomi-info, joka kestää noin tunnin. Ja siellä käydään läpi kaikkia niitä asioita, että mitä se Suomeen muutto tarkoittaa ja minkälainen yhteiskunta Suomi on. Eli se maa, johon he mahdollisesti ovat muuttamassa. Suomeen tulevat kiintiöpakolaiset valitaan sen kokonaisharkinnan perusteella, mikä siinä haastattelussa selviää, ja tilannetta katsotaan moniammatillisesti eri näkökulmista. Mutta sitten on tietenkin myös niitä hätätapauksia, joita valitaan myös paperien perusteella. Maahanmuuttovirasto tekee oleskelulupapäätökset, ja kulttuuriorientaatio on Maahanmuuttoviraston järjestämä orientaatio, joka kestää 3-4 päivää ja jossa näille valituille kerrotaan Suomen muutosta ja uudesta kotimaasta. ELY-keskuksen yksi tärkeä tehtävä on neuvotella kuntien kanssa kansainvälistä suojelua saavien vastaanotosta, eli kiintiöpakolaisten vastaanotosta, ja tehdä sopimuksia heidän kanssaan. ELY-keskus sitten myös sijoittaa nämä henkilöt ja perheet sinne kuntiin, ja siinä samassa yhteydessä sinne kuntiin menee myös ne kotoutumisen asiantuntijan kirjaamat tiedot siitä valintahaastattelusta. Menneinä vuosina kuntapaikoista oli paljon pulaa, eli oli semmoinen tilanne, että se Suomen muutto viivästyi ihan siitä syystä, mutta nykyisin onneksi se kuntapaikkatilanne on huomattavasti parempi. Tärkeintä on tietysti se, mitä nämä ihmiset varmasti itsekin monta kertaa sanovat, että se, että he tosiaan pääsee turvaan. Eli se elämä sitä ennen on ollut monta kertaa hyvinkin hankalaa.
Mutta sitten tietysti kotoutumisen kannalta niin se, että täällä pääsee mukaan yhteiskuntaan, pääsee osalliseksi erilaisia asioita ja tietysti monille työ on tärkeää. Eli se, että pääsee sitten myös täällä työelämään ja saa sitä osaamistaan hyödyntämään.